Hyvää päivää katsojat. Tänään on pelissä nimeltä sori en osaa englantia, mutta no, pelataan vaan. No niin. Te ootte hyvin tilannut mun kanavan, niin. Muistakaa tilata kanava. No niin, mihin me jäätiinkään? Come on. Ui, mun könny. Tänä päivän ohjelma on semmoinen, että mä tapaan 100 zombia, eikö siis 200 zombia. Mennään tänne. Nyt. Kallis auto ostin näille. No. Täällä sitten tämmönen nappi, mitä ei saa painaa, mutta nyt... No niin. Tiedätkö, nyt tulee zombeja. Sitten lähdetään karkuun eka, ennen kuin tulee tämmönen... Mikä tulee se, että tulee ne kaikki zombit. Kama, mun auto meni jo rikki, joo. Ihan oikees nyt. Ei. Jes, poliisiauto, jes! Mä en tiedä enää. Tää helpottaa aika paljon mua. No niin. Nyt ei saa törmätä minnekään. Ui, nyt meni täydellisesti, Kuunnelkaa katsoa, muistakaa tilata oikeastaan kanava. Niin lähellä saada 1000 tilaajaa melkein. Kun mä talviin 1000 tilaajaa, se helpottaisi niin paljon. Jos ette halua tilata kanavaa, laittakaa kuitenkin tykkäys. Mutta tilatkaa kuitenkin mun kanava, please. Käy nyt tee. Anna kun isäpoika näyttää, miten sinne mennään. Bum. Ui jumala. Sitten mennään tänne. Ei hätää katsoa, ne zombit tulee kyllä, mutta ne on niin hitaita, mä pääsen autosta karkuun. Tätä peliä mä oon pelannut yli 3 vuotta tätä peliä. Ja auto vaan lentää niin. Tällä mä näytän yhden jutun. Jos et pelata tätä peliä, kannattaa tehdä tälle boom. Ja tälle boom. Lennä tänne. Näin. Tuo on tommonen. Tänne ei kannata mennä mitään semmosia juttuja, kun tuossa sitten tälleen. Just tälleen. Just sitten tälleen. Mennään vaan pois, vaan näin. What is this? No.
Mä tajusin, on poliisei. Kohta ei enää oo poliisei. Ja nyt! Nyt enää poliisei. Sitten voidaan vaan laskea, kun näin alas. Oi laskenut. Tällä olisi käynyt, jos mä en olisi tehnyt tälleen, mä olisin kuollut tässä jo. Sitten näin, bum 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 bum. Sori. Sitten vaan sitä, let's go, baby. Oh my god, mitä mä muka nyt tein? Mitä mä tein? Mitä mä tein? Ei, sitten vaan lentämään. Nyt vaan lähetään vaan tälleen. Näetkö mä oikein? Tulee yksi Tomi vastaan. Oottakaa. Se tulee. Se vaan tulee. Tulta vaan. Herra Jumala. Ja zombeja tulee ihan oikeesti. Sit vaan ajaa. Ajaa. Tehdään tälleen bum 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 bum. Ajaa vaan. Ui juma. Ei hätää, tää tulee nyt se lentokone, millä mä pääsen lentoon. Voi, ei mä... Oh my. Sori vaan, nyt mä otan lentokoneen sillä siisti. Ja lentokone no yksi savuttaa aika paljon pahasti. Teitä tuonne päin. Jumaleis, tää on niin kiva peli. Jumaleis! Mitä? Mitä mä tein? Just joo, kiva. Zombeja, what the hell no? You black man! You black news! You whatever! Ui, Juma! Wee! Autolla pakko pysähtyy! Auto, pysähdy! Auto, oi! Ojo, mene. Kiitti vaan, ei! Mitä? Mä kuolin jo äsken. Sillä siisti. No, käänny. Ei. Kiva kuulla taas. Ei oo yhtään kivaa tämmöstä.
Yes. On toinenkin. Oh, on. What is this? Oi, oma. Keulitaan. Oi juma. Ketkä teistä oli tänään? Oli Kupittaan, mikä ihme Kupittaan se halli? Mä olin ainakin siellä. Jos olisitte varmaan nähnyt, jos olisitte katsonut tarkemmin. Ei. Kiva kuulla. Ei, tässä oli vähän siitset tuli. Wado. Ajetaan. Tää video päättyy siihen, kun mä kuolen. Whee! Nonni. Mitä wada? Hello. Ei. Ei, epis. Nonni tyypit, mä kuolin jo. Katsokaa mikä tuolta tulee. Eikö? Joo, katsokaa että tuolta tulee zombei. Tuolta zombei. Äkki. Voi vittu, mä olisin tajunnut äsken. Tulta! Oi mitä? Mitä? No niin tyypit, mä kuolin jo. Mä tuun kuolee, mä tiedän. Älä please. Yes! Nyt elää läpi. Kuinka hitasta ajaa ja... Hoppa! Mitä sä nyt teet? No bro. Mitä? Ei. Se tukee. Ujaa! No tuu tänne! Tuu vaan tänne, mä en sua pelkää. Noni. Ui, jumma. Ne jumakeuta. Sinäkö mä kyllä hähä? Jumakeuta. Mä hypätään. Vitsi mä kuolen kohta. Jumala. Oi.
Kimiäispommi. Mitä sä? Tuvaten wasagi. Kökkömukaut viimeinen. Donald Trump. No niin. Pidäpä siihen, koska mä voitin. Nytten. Siinä nyt tilatkaa kanava, jos haluat nähdä lisää videota. Moro!